Ja oikein paljon tervetuloa uuteen ja aurinkoiseen videoon. Tää on historiallinen hetki itselle ja myöskin tälle Tube-kanavalle, koska tää on ensimmäinen kaupallinen yhteistyö. Tää on tehty kaupallisessa yhteistyössä Outokummun kaupungin kanssa. Mulla on täällä oma Tube-tiimi tällä hetkellä, jonka kanssa me tehdään joka toinen viikko uusia videoita tänne. Me kerrotaan vähän, että minkälaista täällä Outokummussa on asua, mitä kaikkea täällä voi tehdä, mitä kaikkea täällä tapahtuu. Päästä tapahtumiin mukaan, mitä täällä on, ja sitten vähän katsellaan noita paikkoja, mitä kaikkea täällä on kivaa. Mä oon asunut lähes 10 vuotta Helsingissä ja aika helsinkiläistynyt myöskin. Ja me muutin tänne, kun ensimmäiset nämä rajoitukset tuli. Ja ihan siitäkin syystä, että mulla ei oikeastaan ollut vakituista asuntoa siinä kohtaa enää Helsingissä. Ja myöskin sitten muutamalla puhelulla koko kesän keikkakalenteri suli aivan totaalisesti. No me tulin maaliskuussa tänne ja huhtikuun aikana mistä vähän mietin, että mitä me haluaisin niin sanotusti elämällä tehdä. Ja siinä kohtaa sitten näin tori.fi:ssä, että täällä on omakotitalo vuokralla. No me kävin katsoa sitä. Se vaikutti siistiltä, koska viimeiset 5 vuotta mä olin miettinyt, että vitsi olisi siisti asua omakotitalossa, kun oma talo ja piha ja kaikkea muuta. Niin me sitten vuokrata läiskäytin sen. Täällä on tosi rauhallista asua. Mun elämänrytmi on hidastunut äärimmäisen paljon. Mä oon rentoutunut täällä äärimmäisen paljon. Ja täällä on todella hiljaista verrattuna Helsinkiin. Nyt lähdetään katsomaan vähän ala-astetta. Ainakin viime sunnuntaina, kun mä kävelin siitä ohi, niin se on muuttunut tosi radikaalisti. Eli lähdetään katsoa, missä me opiskelu ala-asteella ja käydään vähän läpi, että minkälaista täällä asuu. Aikaisemmin tässähän oli, tossa oli talo. Siellä mä oon muun muassa käynyt kitaratunteja ja muita. Se talo on nyt purettu sitten, koska se talo oli kohtuuhuonossa kunnossa ja vanha. Ja nyt tässä on sitten koulun parkkipaikka nähtävästi. Ja aikaisemmin myöskin tämä rakennus ei ollut tämän kokoinen. Eli aikaisemmin täällä oli ainoastaan tuo F, W, A ja C. Eli silloin kun me on ollut ala-asteella täällä ja opiskellut, niin ei tätä todellakaan ollut. Tää tuli mullekin itse asiassa aika yllätyksenä, että tää on näinkin hienosti remontoitu ja tää on näin hienon näköinen rakennus, koska mä en oo koskaan siis varmaan 10 vuoteen käynyt täällä. Enkä nähnyt, että minkälainen tää koulu on uutena. Tää on kyllä oikeesti siistin näköinen nähdä. Tätä osuutta ei ollut ollenkaan tässä. Käytännössä tuo aikaisempi rakennus vaan jatku. Noita leikkikamppeita sun muita ei tässä ollut hirveesti. Että olihan tää tietysti vähän karoman näköinen, mutta nyt täällä on kyllä todella hyvät siis opiskelupaikat ja oltavat niin kuin alakoululla, yläasteella ja muilla, ketkä on tässä samassa. On kyllä oikeasti siistit ja modernit tilat. Lähdetäänpä takaisin tuonne Kummunkadulle ja mennään sitä pikkuhiljaa pari askelta ylöspäin, niin me päästään sitten tuonne yläasteelle, mikä oli silloin 2000-luvun alussa. Kaikkihan täällä Outokummussa oikeastaan perustuu tähän Kummun katuun. Eli tämän kadun varrella on kaikki kaupat, koulut ja kaikki muu. Ja vuosien saatossa, itse asiassa viime vuosina, tämä Kummun katu on muuttunut todella radikaalisti siitä ajasta, kun me on itse täällä asunut. Eli tähän on tullut tosi hyvin parkkipaikkoja, mitkä on täysin maksuttomia kaikille. Ja sitten on tullut tuommoinen sähköauton latauspiste muun muassa, missä voi sitten omaa sähköautoa, jos jollain sattuu sellainen olemaan, niin voi tulla lataamaan sitä tuohon. Yrittäjäliikkeitä tänne toivottaisiin tosi paljon tähän uusitulle kadulle, koska tässä on hyvän näköinen meininki. Kaikki keskittyy, kaikki liikenne tähän. Ja niin kuin homma tällä kadulla tällä hetkellä toimii. Ja tietysti nähtävyytenähän täällä on noi siistinnäköiset katumaalaukset, mitkä on tuolla. Eli P-kyltit ja sähköautojen parkkipaikat ja muut on maalattu varsin mielenkiintoisesti. Ja tuossa itse asiassa kaupungin kanssa juteltiin, niin niitä on kuulemma Länsi-Suomesta asti tultu katsomaan tänne, mutta onhan ne nyt hienot. Mut mennään tätä Kummunkatua pikkuhiljaa ylöspäin, eli tää on semmonen kevyesti jyrkkä ylämäki, ja mennään sitten tonne mun vanhalle yläasteelle. Ja suurin piirtein tätä Kummunkatua keskellä on yläaste, tai oli aikaisemmin yläaste. Eli
Nykyään tämä on täysin autiona, koska tätä ei nähtävästi kannata purkaa. Eli niin vanhoilla rakennuksilla valitettavasti näissä pienissä kylissä vähän käypi, että näitä ei välttämättä kaikkia kannata purkaa. Eli tässä yläasteella mä olin itse 7-9 luokat ja tästä siirryttiin sitten tuonne kaivokselle. Mutta tosissaan tämä ei ole tällä hetkellä enää toiminnassa tämä koulu. Rakennus on edelleen tässä ja tuossa äsken käytiin tuolla vähän fiilistelemässä ja katsomassa. Tuonne ei saa mennä nimittäin enää tuonne sisäpihallekaan, niin sen takia ei mennä sinne nyt sitten kuvaamaan. Mutta yläaste tosissaan löytyy tuon ala-asteen kanssa nykyään tuolta samasta paikasta. Mutta tästä sitten siirrytään mäkeä ylöspäin ja lähdetään katsoa sitten seuraavaa oppilaitosta. Eli ala-asteelta yläasteelle ja siitä vielä sitten 2004 tänne kaivokselle opiskelemaan radio- ja TV-työtä. Eli 2004 mä aloitin itse asiassa radiopuolella täällä, tai TV-puolella, en muista juuri kumman, mutta aloitin tässä kaivoksella ja täällä oli ennen radiostudiot. Ja näissä radiostudioissa silloin kun me tulin tänne opiskelemaan, niin oli muun muassa Oku Luukkainen opiskelemassa. Eli hän oli vuotta aikaisempaa vuosikurssia täällä ja nykyään hän painaa sitten radiossa ja livekeikkaa sun muuta. Mutta tässä kaivosmiljöissä me tehtiin radiolähetyksiä, meillä oli oma radiokanava täällä, meillä oli oma TV-kanava tässä paikallisessa kaapeliverkossa. Ja TV-studiot oli tuolla sitten vanhalla yläsaunalla, missä sitten tehtiin noita TV-tuotantoja, monikameratuotantoja. Eli täällä oli kyllä pikkasen huikea miljö opiskella radio- ja TV-työtä. Ja siellä minusta tuli oikeastaan varmaan niinä vuosina sitten radiojuontaja. Ja 2004 mä aloittelin siinä sitten opiskeluohessa myöskin keikkailemaan ammatti-DJ:nä ja tein sitäkin sitten jossain kohtaa muutaman vuoden ihan oikeana päivätyönä, jos näin voi sanoa. Mutta on tää aika makea. Nykyään tässä on lukio, eli kyllä tässä lukio-opiskelijatkin saa aika uniikissa miljöissä opiskella ja radiotyö on tuolla ihan toisessa paikassa, se on täällä edelleen. Se oli jossain vaiheessa englanninkielinen ja nykyään se on taas sitten suomen kielellä, mutta se löytyy täältä Outokummusta edelleen. Eli jos haluat radioammattilaiseksi, niin se on mahdollista myöskin täällä meillä Outokummussa. Nyt on katsottu noin meikäläisen koulut ja muut ja pikkasen pintaraapasua Outokummusta. Eli joka toinen viikko nyt sitten me kerrotaan teille juttuja täältä Outokummusta. Käydään kokeilemassa erilaisia asioita ja näytetään, että mitä kaikkea kivaa täällä oikeasti pienessä kylässä voi tehdä. Mutta teidän tehtävä on nyt kommentoida tuonne alas, että mitä haluaisitte, että me täältä kuvataan, mitä kokeillaan tai mitä me täällä tehdään. Koska totta kai me halutaan myöskin tehdä teille näitä videoita ja ennen kaikkea nämä teille tehdään. Tääkin graffittiseinä oli ennen harmaa ja nyt tästä on saatu näin makea näköinen seinä. Eli kaikkea täällä on kyllä tapahtunut viimeisen 10 vuoden aikana, mikä on äärimmäisen siistiä. Joka toinen viikko tällä kanavalla Outokumpun aiheiset videot ja ensi viikolla mennään sitten loukku.comin kelkkamessuille. Nähdään ensi viikolla. Moi! We'll be right back.